mä oon ollut itse monissa mielenosoituksissa, ja sitten tota, yksi mun ystävä, niin kuin, se on ratikkakuski, niin sitten se on tosi hauska, ja se heittää tämän puolen läpäällä, se oli silleen, mä muistan, mä oon silleen, että hei, missä sä oot, miksi sä oot tässä mielenosoituksessa, ja sitten se oli silleen, että kuuntele, että ootte ihan turhiita, vaan blokkaatte mun työpäivää, tietysti, että mä pystyn ajaa ratikkaa tässä, menkää huutelemaan muualle, mutta se heitti sen ihan läpällä. Tällainen kaverimielessä, mutta mä vaan mietin silleen, että kuinka niin kuin hyödyllinen mielenosoitus on? Miten sä näet sen asian? No mä kyllä näen, että tämmöisellä kansalaisyhteiskunnalla ja aktivismilla on myös todella iso rooli meidän yhteiskunnassa. Kaikki isot poliittiset muutokset yleensä myös saavat alkuunsa tämmöisistä niin kuin mielenilmauksesta, aktivistien niin kuin itsensä likoon laitamisesta ja tietenkin nämä mielenosoitukset myös luovat jonkinlaista painostusta tuolla niin kuin myös päätöksentekoon ja päättäjiin. Että ihmiset vaativat parempaa, ihmiset vaativat muutosta. Jos ihmiset eivät osoita mieltä, jos ihmiset eivät nosta näitä epäkohtia keskusteluun ja esille, niin ihan voi olla, että sitten ne pieni piiri vain tekee näitä päätöksiä, jotka ei välttämättä huomaa näitä epäkohtia. Mä mietin vaan, että kuinka strateginen se mielenosoitus on, että monesti, kun on ollut aika monessa, no se varmaan riippuu aika paljon siitä asiasta, että minkä asian, jos on nyt joku semmoinen globaali poliittinen asia, niin Suomen mielipide yleisestikin jossain globaali konfliktissa niin ei ole hirveä. Esimerkiksi puhutaan Burman tilanteesta, missä rohingoja sorretaan, niin Suomelle ei ole hirveästi sanoa, tai silleen, että vaikka Suomi sanoisi, niin ketä ei kiinnosta. Siellä on Kiina Burman takana ja siinä on niin kuin isot maat ja isot poliittiset asiat siinä. Mutta sitten taas on toisia asioita, mitkä on niin kuin oikeasti vaikutettavissa, että Suomen sisäisiä asioita. Niin näet sä, että onko kummat, niin, että et miten tämä... No kyllä mä ymmärrän täysin tota, turhautumisen. Pointia ja turhautumista ja se on myös... Koen sen itsekin välillä samaa, mutta kuitenkin uskon siihen, että Suomi on myös aktiivinen vaikuttaja myös globaalissa kysymyksissä. Me olemme osa niin kuin, kansainvälistä yhteisöä. Suomi on mukana monissa rauhanprosessissa maailmalla ja kuunnellaan todella paljon Suomea erityisesti näissä rauhan kysymyksissä. Ja nyt nykyään maailma on hyvin niin kuin, tämmöinen globaali. Ja kaikki on somessa. Mun mielestä se on hyvä, että myös rohinkojen ja muun muassa uikurien ja kaikkien sorrettujen ihmisten niin kuin asiat myös nostetaan täällä Suomessa. Me voidaan myös meidän päättäjät, ministerit, muun muassa ulkoministeri, voi myös viedä näitä keskusteluja eteenpäin. Muun muassa muiden ulkoministereiden tapaamisissa. Että sitä ei koskaan tulisi vähätellä, että jollakin mielenosoituksella ei ole painoarvoa, koska asia on globaali asia. Mä uskon, että jos katsot vaikka ilmastonmuutos on tällä hetkellä niin kuin tämmöisen niin kuin aikamme ehkä suurin haaste. Ja jos katsot sen vaikka ruotsalaisen koululaisen niin kuin Kreetan niin koulujen lakko. Kuinka paljon ne on synnyttäneet niin keskustelua ilmastonmuutoksesta ja nehän on saanut, siitähän on tullut globaali liike, että myös Suomessa koululaiset niin kuin olivat koululakossa ilmastonmuutoksen takia. Sehän on luonut valtava paine valtioille, kaupunkeille. Moni kaupunki on julistautunut mukaan lukien Helsinki ilmastohadan tilaksi. Ja tämmöiset niin kuin muutokset on lähtenyt yksittäisestä henkilöstä, joka on myös ruotsalainen, vaikka se on globaali kysymyksistä. Että tavallaan niin kuin, nyt kun ollaan tämmöisessä niin kuin hyvin globaali maailmassa, niin ja tietenkin niin kuin olemme kaikki niissä... Esimerkiksi se kaveri, mikä se Floyd... Joo, se yhdysvaltalainen. Joo, niin joka, sekin sit somen kautta kaikki jakaa sitä. Niin siitä tulee isompi kaiku. Joo, mehän ollaan niin kuin me kaikki nyt tällä hetkellä riippumatta niin kuin iästä, olemme niin sanottua somesukupolveja. Eli somella on iso valta, miten nyt tällä hetkellä nostetaan eri kysymykset.
että somella on enemmän valtaa tällä hetkellä kuin esimerkiksi perinteiset valtamediat.